Tervetuloa Simon taikakouluun. Oppitunti numero 1 alkaa nyt. Terve! Nyt tehdään hauskia taikatemppuja, helppoja ainakin aluksi. Ja sitten kun pitempään ja pitempään tehdään vaikeampia temppuja. Mutta aloitetaan helpoista. Erittäin helppo temppu. Simon on laittanut kuminauhan etusormen ja keskisormen ympärille. Ja katso tarkkaan. Näistä kahdesta sormesta kuminauha hyppääkin tänne puolelle. Nimettömän ja pikkusormeen jokeri pokeri box. Ihme on tapahtunut. Se on todellakin hypännyt sinne. Ja vielä kaiken lisäksi voidaan tehdä temppu erillä tavalla uudestaan. Ihmeellisellä tavalla, nimittäin sormus kädestä. Kuminauha hyppää toiseen käteen valmiina jokeri pokeri box. Ihme tapahtui uudestaan. Ja kaiken lisäksi sinä opit tempun nyt ja tässä. Tarvitset kumilenkin. Se voi olla ihan minkä värinen tahansa. Se voi olla melkein minkä kokoinen tahansa. Jos se on vähän tämmöinen suurempi kuin Simolla, laitat sen kaksin kerron näin. Että se on sillain mukavan napakasti tuossa kahden sormen ympärillä. Ei purista liikaa kuitenkaan. Eli laitat sen sinne ihan perille, ihan sinne pohjaan saakka. Ja sitten taivutat sormia niin, että kynnet näkyvät. Ja ensin laitat etusormen ja keskussormen päälle kuminauhan. Täältä puolelta se näyttää näin. Ja nyt vielä, tämä on tärkeä. Venytä täältä ja laitat myös nimettömän ja pikkusormen, että se menee kaiken neljän kynnen päältä tuolla, mutta tältä puolelta. Se näyttää, että se olisi kahdessa sormessa. Ja tämä on sinun salaisuus. Sitä et saa näyttää yleisölle näin, vaan pidät kättä alaspäin. Ja sitten, kun haluat tehdä taikatempun, käytät tietenkin taikasanaa. Ja työnnät kynsillä kuminauhaa, eli sormia vaan suoraksi, niin ihme tapahtuu ja kuminauha hyppää, kun automaattisesti kahdesta etusormesta ja keskisormesta tänne nimettömään ja pikkurilliin. Ja sitten voit tehdä tempun vielä uudestaankin, mutta ei kannata tehdä samaa temppua kovin montaa kertaa, koska silloin ihmiset alkaa hoksaa, ahaa, nyt minä näin, miten sinä teit sen. Mutta teet sitten jonkun toisen tempun, jota minä opetan sitten vähän myöhemmin. Elikkä sitten kädestä toiseen. Laitat sen taas ihan tuonne melkein rystysiin asti. Ja nyt se käännetäänkin niin, että kaikki sormet ja tästä vasemmasta kädestä kaikkien kynsien päälle. Ja nyt oikean käden pikkusormella venytät ja laitatkin kaikki sormet sinne, joten täällä se meneekin 8 kynnen yli. Ja täällä näyttää siltä, kun se menisi vaan tuosta vasemman, eli sormuskäden päältä. Ja sitten samalla tavalla työnnät vaan nyt kaikki 8 sormea näin suoraksi, niin se hyppää. Kun automaattisesti teet vaan sitten tällaisen nopean liikkeen. Ja nyt sinun on oikein hyvä temppu. Mutta muista harjoitella sitä monta kertaa ensin peilin edessä, ennen kuin näytät sitä kotiväelle tai ystäville. Ja lisää temppuja on tulossa. Hei hei!